No niin, Abit ja kaikki kirjoituksiin valmistautuvat. Ajattelin julkaista sellaisen pienen sarjan videoita, jossa joka päivä tulee yksi pikkuinen video ja vinkki, että miten pärjätä matikan ylppäreissä. Ja tässä tulee ensimmäinen. Ja kun teillä on tämä puhelin, niin tässä on tämmöinen nappi, sitä pitää pitkään pohjassa. Aha, no nyt se meni vähän pieleen. Näin, tuossa lukee tuommoinen katkaisen virta. Sitten kun painaa tosta uudestaan, niin, niin sitten se joku saattaa kysyä pin koodi tai muuten, mutta se katkaisee sen virran. Ja kun puhelimesta virta pois, niin ei tule häiriötä matikan lukemiseen. Nähdään huomenna seuraavan vinkin parissa.